Siitä se päivä nyt sitten lähtee. Kello on 8 kohta puoleen. Mä ajattelin käydä kahvilassa tuolla kahveella. Mä piti itse laittaa kahvetta päälle. Siitä se päivä lähtee. Pikkulinnut tykkää näistä auringonkukan siemenistä. Kohta linnukin rupee heräileen. Saavat siitä sitten noukkia niitä. Sisälle, kun talvi tulee. Saunassa ja nyt on sillai mukava, tekee semmoisen vetreen olon toi sauna. Ja mä ajattelin nyt katsoa jotain ruokaa tuohon. Thank you.
entinen AP siellä kahvittelemassa päiväkahvit. Kello on nyt 3. Keltaisia puita.